Joukahainen oli kuullut Väinämöisen olevan taitavin ja tietävin laulaja ja oli tästä tullut hyvin kateelliseksi. Hän halusi kilpailla Väinämöisen kanssa. Minä olen nuori Joukahainen, mutta kukas sinä olet? Minä olen vakavanha Väinämöinen. Voisitko sinä lähteä pois täältä? Minä haluan olla yksikseni täällä. Lauletaan kilpaa, katsotaan kumpi on mahtavampi. Hävinnyt poistukoot. Halkalaila hulla haja, hallale halla hulla halla hullella hullalluhua. Heilaka lailaka heilaka laila, heilaka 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 heila, heilaka lailaka heilaka he. Etkö sinä enempää osaa lauluja laulaa? Kyllä vielä sen muistan, kun olen maailmaa luomassa. Mitä sinä nuori pojan Koltiainen muka maailman luomisesta mitä muistaisit? Et sinä täällä silloin ollut vielä. Et ollut vielä syntynytkään silloin, kun minä täällä olin jo. Tartun miekkaan, jos et usko. Ja minähän en miekkailemaan rupea tuommoisen nuoren pojan kanssa. Sinä et vielä mitään sellaisesta tiedä, en minä sellaisen alennu. Sinä rapakuntoinen vanhus. Tuo oli kyllä viimeinen pisara. Heilaka lailaka heilaka lailaka heilaka heilaka huilaka huu. Väinämöinen, ole kiltti, auta minut pois täältä. No, jos minä sinut Joukahainen pelastan, niin minä haluan kyllä jonkun palkinnon siitä. Saat kilpeni. Ei kiinnosta. Saat jalokiviäni. En minä sellaisiakaan kaipaa. No, entäs siskoni? Sinun siskosi? Niin, saat sen vaimoksesi, jos haluat. No. Aino on kyllä ihan hyvän näköinen nuori nainen. Minä suostun. Aino, minä annoin sinut Väinämöisen vaimoksi. Mitä? En minä halua vanhan miehen vaimoksi. Aino, sinäkö siellä? Joo. Sinä kun sinusta nyt minun vaimoni tulee, niin älä sitten enää muille koristaudu kuin vain minulle. En sinulle, enkä kellekään muulle. Eivät itkisi äiti, eikä isä, vaikka mereen hukkuisin. Menen mereen kylpemään, uimaan veden selälle. Sinne mä katoan, kuolen liian varhain. Tähän päättyi Ainon
Nuoren neidon tarina.